prosenttia. Ja Pandemrix-rokotteen ja narkolepsian yhteys on tänään vahvistunut. Selvityksissä on käynyt ilmi, että rokottamiseen liittynyt riski oli 4–19-vuotiailla lähes 13-kertainen rokottamattomiin verrattuna. Tutkimukset viittaavat niin ikään siihen, että narkolepsiaa laukaiseva tekijä rokotteessa olisi nimenomaan tehosteaine. THL:n immuunivasteyksikön laboratoriossa tutkitaan narkolepsiaan sairastuneiden ja terveiden valkosolujen toimintaa. Vielä ei ole täsmällisesti tiedossa, mikä Pandemrix-rokotteessa on laukaissut narkolepsiaa. Epäiltyjen listalla kärjessä on rokotteen tehosteaine. Kyllä kaikki viittaa nyt siihen, että näiden kyseisten lasten reaktio sille tehosteaineelle oli erilainen kuin lasten, jotka eivät sairastuneet rokotuksen jälkeen narkolepsiaan. Pandemrix-rokotetta käytettiin talvella 2009-2010 sikainfluenssaepidemian torjuntaan. Rokotuksen tiedetään myötävaikuttaneen 4–19-vuotiaiden narkolepsiatapausten kasvuun. Kansallisen narkolepsiatyöryhmän loppuraportin mukaan riski oli tässä ikäryhmässä lähes 13-kertainen rokottamattomiin verrattuna. Tutkimuksissa kaikilta sairastuneilta on löytynyt narkolepsian riskiperimä. Sen sijaan sikainfluenssa-infektiolla ei näytä olevan merkittävää roolia narkolepsian synnyssä. Kaiken kaikkiaan THL näkee rokotteen hyötyhaittasuhteen selvästi myönteiseksi. Yhteensä 80 000 tapausta sikainfluenssaa on estetty. THL toivoo maahan kansallista rokotusrekisteriä. Rekisteri helpottaisi jatkossa rokotusten haittojen tutkintaa. Sosiaali- ja terveysministeri lupaa, että asiaa ainakin harkitaan. Tästä on jo alustavasti puhuttukin, että miten esimerkiksi näiden selvittämisessä voisi auttaa just tällaiset rekisterit, ja aivan varmasti otetaan vakavasti ja työ lähtee käyntiin. Sikainfluenssarokotuksen jälkeen narkolepsian sairastuneet lapset joutuvat vielä jonkin aikaa odottamaan päätöksiä korvauksista. Lääkevahinkovakuutuspoolista kerrotaan, että periaatepäätös korvausten maksamisesta tehdään lähiviikkojen aikana.